Punainen sateenvarjo. Kauniissa sateenvarjotelineessä, joka oli sinistä fajanssia, punainen sateenvarjo nojasi norsun luupäiseen kävelykeppiin. Kuulepas, sateenvarjo jutteli naapurilleen. Minusta on niin hauskaa, kun on talvi. Emäntäni tosin käyttää minua harvemmin kuin syyssateiden aikana, mutta sittenkin pidän talvesta enemmän. Kun joskus pääsen kävelylle, on niin hauskaa, kun emäntäni avaa minut. Silloin loistan punaisempana kuin koskaan, kaiken valkeuden keskellä. Kun lumihiutaleet putoilevat päälleni, näytän aluksi aivan kärpässieneltä. Hiutaleet leijailivat niin kevyinä, eivätkä satuta niin kuin rajut sadepisarat. Ne aivan hyväilevät pintaani ja vähitellen vaihdan väriä, saan valkean, paksun untuva peitteen ja emäntäni pysyy aivan kuivana. Välillä hän ravistaa minut puhtaaksi lumesta ja kaikki alkaa taas alusta. Hyvin jännittävää. Arvokas kävelykeppi torkkui vaiti, eikä kuunnellut.